Tällä hetkellä ollaan Metsäfibren biotuotetehtaalla Äänekoskella. Minä olen Sanna Kyllönen. Olen ollut 2 vuoden ajan täällä kuiturillinen kehitysinsinöörinä ja labra vastaavana. Minusta piti tulla sairaanhoitaja. Vuoden jälkeen totesin, että ei ole mun juttu. Sitten pääsin opiskelemaan liiketaloutta. Okei, vuosia meni ja olin töissä. Ja sitten tuli mieleen, että mitä sitten lähtisi opiskelemaan, niin jatkoin opintoja paperi- ja sellutekniikan opintoihin ja valmistuin insinööriksi. Haen sitten jatko-opintoihin insipapereiden jälkeen LUT-yliopistolle, kemiatekniikan laitokselle. Diplomityön olen tehnyt sitten metsäteollisuuteen. Kemiherät tehtaalla Metsäboodilla meni useampi vuosi ja tosiaan 2 vuotta nyt olen toiminut täällä Metsäfibren biotuotetehtaalla. Kaiken kaikkiaan työhistoria on sille, että olen kesätöissä ollut tuotantoassistenttina ja sitten olen ollut projektiinsinöörinä, käyttöinsinöörinä ja täällä Äänekoskella biotuotetehtaan kuiturillinen kehitysinsinöörinä ja labra vastaavana. Minun työtehtävässä ei ole 2 samanlaista päivää. Mulla tulee esimiestyön tehtäviä labravastuiden kautta, mutta sitten myös mulle kuuluu muun muassa tuotelaadun seuranta, kehittäminen. Sitten myös olen mukana erinäköisissä parannusprojekteissa, investointiprojekteissa. Kuulun tehtaan kehitystiimiin ja olen monenlaisten ammattilaisten kanssa yhteistyössä. Sähköautomaatio-osaajia, mekaanisia osaajia. Että ehkä tärkeimpänä näen, että hyvät yhteistyötaidot on oleellinen juttu. Niin ja mahtavaa on se, että saan työskennellä 4 vuotta vanhassa biotuotetehtaassa. Tämä on uuden karhea paikka. Eli se on ihan okei lukion jälkeen, että jos ei nyt ole ihan niin kuin kirkkana mielessä, mitä haluaa lähteä opiskelemaan. On hyvä esimerkki siitä. Miksi lähdin opiskelemaan tekniikkaa, niin se tuntuu mielenkiintoiselta alalta ja tietysti vaihtoehtoja on monia. Monia teollisuuden toimialoja, mihin voi suuntautua. Tällä hetkellä on hyvin tyytyväinen. Että koen kuitenkin, että työ on nyt tällä hetkellä se mielenkiintoinen. Että aika näyttää sitten, että mitä se tulevaisuudessa voisi olla sitten se seuraava steppi.